okei, se on pois pelissä, sit hoidetaan vielä toi. Se äijä, mikä tuolla kävelee. Katsotaan. Hitto, kun mä oon niin varovainen tän pelin kanssa. Pitäis mennä vaan. Noin. Hetkonen muuta. Mulla on semmonen muistikuva, että täältä alhaalta löytyy. Jep. No, mennä. Tässä ääreä. Aika hiton. Chaffee, Nilsaton. Onks muuten... Kumpihan... Pääseks tästä? Pääsee. Wow, siellä on saakeli. Tää oli tyhmä idea. Mennään se yläkautta. Tässä on sentään hyvä juttu tää, että nää ei niinku välittömästi uusiudu nää niinku vartijat näillä alueilla. Et tässä saa niinku vähän enemmän sentään mennä. Oi. Älä nyt vaan näe mua. Missä hitossa se on se... Se on jossain tuo alhaalla perhana. Mennään sittenkin alakautta. Mä luulen, että se reitti siellä alhaalla on vähän parempi. No niin, katsotaan uudestaan. Nothing here. Mine detektori. Pääseks tästä minnekään? Helvetti, mä mennään. Jos ei pääse, niin mä oon jumistan paikan kanssa perhana. Tuo oli säännön vaimenninkin. Hitto. Oi! Ai! Nää! Tää on hieno, tuolta näkee mitä noi erikoisjoukon tyypit tekee. Katso ilmastointikanavankin. Jes, nyt meillä on äänenvaimennin tähän näin. Erittäin hyödyllinen. Tuolla muuten oli se... Oli se... Se node-juttu, josta mä saan tämän kartan käyttöön tällä alueella. Että siitä on erittäin paljon hyötyä. Niin kuin varmaan yleensäkin kartoista on hyötyä. Mä kuitenkin odotan täällä kanavassa, että toi hälytys menee ohitte, koska muistaakseni tuon yhden jätkän partio menee tänne huoneeseen. Nothing here. Noin. Nyt meillä on kartta. Näissä mitä? Jes, rationi. Noikin saa auki noin ovet, jotka on niinku lukossa, mutta niitä tarttis sit potkii. Ja... Noin äijät ikävä kyllä.
there. Loistavaa. Kaikki tyypit otettu pois pelistä. Joten nyt saadaan rauhas täällä pyöriä ympärinsä ilman niinku ongelmia. Ja voidaan käydä purkaan pommia, kerätä kaikki kivat rompeekki, mitä täältä löytyy. Mä taidan tallentaa tän jälkeen. Ei juman kautta muuten, jos ne ei ilmoita, että... Just tätä näin meinasin. Ei mitään. Miten mä pääsen pois täältä? Tuleeks ne ylä- vai alakautta? Niin. Not again. We need more patrol. Ei. Send a replacement. Yes, se ei kerennyt tulla sählyys. Yes, yes. Oh. Loistavaa. Tästä tuosta sokomi. Yksi tarkka laukaus. Yes. Tässä oli muistaakseni... Noni. Be careful. There are claymore mines around there. Who is this? Stealth equipped claymore mines. Invisible to the naked eye. Use the mine detector. Identify yourself. Just call me Deep Throat. Deep Throat? You mean from Shadow Moses? Mr. X, then. Mr. X now, is it? Why would it matter if I called you Deep Throat? Never mind about that. Why did you contact me? Let's just say I'm one of your fans. Tämäkin on melkein suora kopio, Colonel, mitä tapahtui tuossa ensimmäisessä Metal Gearissa. Just contacted me. Do you know anything about it? No. And whoever it wasn't a burst transmission. The transmission was sent from within the big shell. He called himself Deep Throat at first. Do you think... I caught that part too. But the possibility of it being true is none. Gray Fox was the one who used that alias in Shadow Moses, and he's dead. Is it an enemy trap? Could be. Exercise extreme caution. EEC. Katso taas. Mind detector. Mulla on se loistava. Okei. Okay. Miinat pystyy kerään, ne muistaakseni räjähdä, jos tällä menee, jeps. Ja ne voi kerätä, kerätä kävelemään tai niinku ryömimällä niitä päin. Niitä on hyvä ottaa mukaan muutama kappale, koska ne tulee aika hyvään niinku, tai hyödylliseen käyttöön tuossa. Muistaakseni siinä vaiheessa, kun Fatmanin vastaan tapella. Tän huoneen jälkeen, kun mä oon sen pommin saanut purettua, niin mä tallennan. Jack, do you remember the day we met? I'm kind of busy right now, Rose. You're right, sorry. I do remember. It was right after I transferred to New York. There are all these tourists around you, in front of the Federal Hall. A group of middle-aged Japanese ladies came up and asked me which building it was that King Kong was climbing in the movie. I said it was probably the Chrysler Building, and then you showed up and started mouthing off. You were like, no, it's the Empire State. I said the Chrysler Building was in Godzilla. We started arguing, and I forgot all about the tourists. I was insisting that I was right, and you were doing the same. The next thing we knew, the Japanese women had gone away, and we ended up going to the Skyscraper Museum to see who had the better recall. We argued all the way to Battery Park. And for nothing. Since the museum...